Trierin kaupungin suurmies oli aikanaan Karl Marx. 2000-luvulla suurmies on ollut Sebastian Loeb. 8 kertaa on Saksan MM jaettu ja 8 kertaa Sebastian Loeb voittanut. Tästä lähtee sitten liikkeelle kauden ensimmäinen asfalttiralli ja myöskin ensimmäinen asfalttiralli sitten näille uuden säännön VRC-autoille. Sur droite à fond, 80 mètres, gauche 80, longue corde. Sur attention, droite 92 plus, ferme 40. Sur gauche on va plus start-up. Loeb ja Citroën ovat hallinneet viime vuodet asfalttiralleja. Loeb on voittanut asfalttirallin peräti 28 kertaa. Kaikkiaan Loebillä niitä osakilpailuvoittoja on 66. Ja saalistaja lähtee tässä. Mikko Hirvonen ja Jarmo Lehtinen. Uuden Ford Fiesta VRC:n pitäisi olla asfaltilla. Kova peli, mutta katsotaan, kun saadaan hetken kuluttua ensimmäisiä väliaikoja erikoiskokeilta 1. Ja kyllä hyvältä muuten näyttääkin. Mikko Hirvonen on Loebin kanssa lähes samassa vauhdissa. 7 oikein tosi hidas risteys sisältä ahdas. 150. Lyhyt on se täys miinus. Jarru 5, lyhyt oikee. K-ylinyppy menee ja oijo. Huomio 8. Olosuhteet ovat vielä perjantai-aamuna kuivat. Rengasvalinnat tulevat pelaamaan ehdottomasti suurta roolia tämän viikonloppukilpailussa. Ja kyllä siellä taivaanrannassa pientä tuollaista harmaata paikkoa, jopa vähän tummempaakin pilveä on. Ja sitten Sebastien Ogier. Ranskalainen, joka rakensi uransa hyvin pitkälti sorakilpailussa Ranskassa, mutta näyttää myöskin asfaltilla olevan kyllä hurjassa verossa väliaikojen perusteella. Tässä tulee tämän erikoiskokeen nopein kaveri. Jari-Matti Latvala ja Miikka Anttila. Uran ensimmäinen palkintopaikka on Latvalalla asfalttirallissa. Se tuli aikanaan Irlannissa. Keskittyminen, tiukka keskittyminen ja siitä lähtee sitten Latvala ja Anttila myöskin liikkeelle. Jari-Matti Latvala on päässyt ajamaan Fiestalla asfalttia yhteensä 6 päivän ajan jo viime vuoden loppupuolella 2 päivää ja sitten tänä vuonna 4 päivää testiä. Lähestytään jo ensimmäisen erikoiskokeen maalia. Sieltä loikkii kuviin Sebastien Loeb. Ja nyt saadaan sitten se mielenkiintoinen vertailuaika. Mihin pystyy Citroën ja mihin pystyy Ford. Loeb on erikoiskokemaalissa näin ja Loebin aika on, se on 13.59,4 ja sieltä tulee Mikko Hirvonen. Hypäten kuviin. Hirvosella on hyvä vauhti päällä. Pystyykö hän rikkomaan Loebin ajan? Se on siinä ja siinä. Ei pysty. Mikko jää maalissa Loebille 0,4 sekuntia, mutta hyvä aloitus. Ihan ok aloitus. Katsotaan tietysti kuinka vaan muut tulee takaa, mutta vähän varovainen oli paikoittaa mun ajoa, että pikkasen meinasi jarrutuksessa olla liukas toi keula, mutta tähän pieniä muutoksia, niin kyllä se siitä. Sebastien Ogier myöskin hurja vauhti päällä ja väliajat tosiaan kertovat. Vielä viimeisessä väliaikapisteessä Ogier on johdossa. Tässä lukee Sebastien Loeb, Daniel Elena, mutta nyt olemme kyllä Sebastien Ogierin kyydissä. Ja pieni ajovirhe tässä. Ai, Ogier osuu aitaan. Ogier törmää siinä tien vasemmalla puolella vaanineeseen aitaan. Kyllä siinä varmasti muutamia sekunnin kymmenyksiä meni. Tuliko auton vaurioita? Ogier lähestyy maalia. Siinä on Loebin pohja-aika toistaiseksi. Ogier. Vielä viimeiset mutkat Mooselojan varren viinitarhoilla. Ensimmäinen kauden asfalttipätkä on valmis Ogierin osalta nyt. Ja on nopeampi. Ogier on tuosta pienestä ajovirheestään huolimatta 0,5 sekuntia mestari Loebia nopeampi. Yeah, I went a bit wide near the end of the stage and I hit, I don't know, you call it to park something, you know. But it should be no big damage. Ja mihin sitten loikki Jari-Matti Latvala, erittäin rohkea, raju ajolinja. Nyt on Latvalalla yritystä. Viimeinen väliaikapiste. Tasoissa Ogierin kanssa. Vielä viimeiset kiihdytykset kohti maalia. Heti oikein 2.20. Varo. Oikein yksi nypyn jatkuu riski oikein 3 Sino. 40. Vasen 2 nypyn maali. 40 oikein 2 likaa. Ja siinä on Latvala maalissa ja katsokaa pohja-aika. Jari-Matti Latvalalle erikoiskokeen 1 pohja-aika asfalttirallissa.
Nyt näyttää hyvältä Fordin ja suomalaisten kilpailukyky. Joo, ihan hyvin alkoi, että ei nyt ihan puhdasta ajoa, pieniä virheitä tuli ja vähän tuntui, että auto on ehkä liiankin pehmeä, mutta ei mitään, tästä hyvä jatkaa. Kimi Räikköseltä odotetaan totta kai paljon. Kimi on päässyt ajamaan 2 päivää testiä viime viikolla vielä Citroenilla Saksassa, 1 päivän näillä viinitarhojen alueella ja sitten 1 päivän armeijan alueella. Viime vuonna asfaltilla kohtuullisen mukava vauhti, Saksassa 1 pohja-aikakin, mutta nyt ei ihan Kimi onnistu. Hän on avaus erikoiskokeella 9. Pieni ajovirhe siellä heti erikoiskokeen alussa, se maksoi jonkun verran aikaa. Dani Sordo 14 kertaa asfalttirallissa 2. Se voitto puuttuu, eikä sitä tänä vuonnakaan tule, se on selvä, mutta Minillä kyllä hyvä vauhti. Sordo on 6. Ja tässä on sitten Juho Hänninen. Skodan tehdaskuljettaja ajaa Super 2000-luokan MM-sarjaa, johtaa sitä. Asfalttiralleja on voittanutkin IRC-sarjassa tänä vuonnakin jo. Ja hyvä vauhti on Juholla päällä avauserikoiskokeen jälkeen 2. Mutta Jari-Matti Latvalalla siis pohja-aika, Ogier ja Löb seuraavina, Mikko Hirvonen 4. Hyvä aloitus Fordilta. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Ja katsokaapa taivaan rantaa. Ai, sieltä tulee sitten vettä. Ford ei ole tähän varautunut, Citroen on. Citroen lähti liikkeelle Sebastien Loeb mielenkiintoisella rengastuksella. 4 pehmeää rengasta, 2 kovaa rengasta. Ja ensimmäisen erikoiskokeen hän ajoi niin, että oli alla 2 kovaa, 2 pehmeää. Sitten tälle toiselle erikoiskokeelle hän vaihtoi pehmeät renkaat alle. Ja nyt kyllä sitten Loeb karkaa tällä rengastuksella. 150 mètres. Droite 30, épingle, corde au pied. Ford pelasi riskipeliä ja epäonnistui. Vain 1 vararengas, sekin oli kovan seoksen pyörä. Eli 5 renkaalla kaikki kovia. Eihän tästä nyt sitten mitään tullut. Lyhyt oikein loiva 120. Oikein tosi hidas paali sisällä. 150. Vasen tosi hidas. Mene sisältä. Erikoiskokeella 2. Mikko jäi pohjaajasta yli puoli minuuttia. 3. oltiin sentään suurin piirtein samassa vauhdissa Citroenien kanssa. No joo, niin se taas Sitikka sai sen napattua oikein ja meillä meni väärin. Ei odotettu kyllä, että se kerkesi sataa vettä täällä, mutta niin vaan satoi ja me oltiin kovalla renkaalla ja Sitikka pehmeällä pyörällä. Että uskomatonta. Mutta nyt täytyy onneksi nyt sattuu näin alussa, että toivotaan, että se ralli etenee, niin pystytään nousemaan, ei tässä muuta nyt voi. Täytyy sanoa, että Mikko Hirvosella kyllä huima luotto. Kun 2 erikoiskokeen jälkeen on puoli minuuttia löpiä perässä asfalttirallissa, niin jos hän sen aikoo kiinni ajaa, niin sitten pitää ottaa ja hattu pois päästä. Ja Sebastien Ogier myöskin, sama tilanne tietysti kuin Löbillä, mestarilla itsellään näiden renkaiden suhteen. Löb ja Ogier menevät nyt sitten menojaan. 2 erikoiskokeen jälkeen Ogier johti rallia, mutta 3. Löb otti jälleen paikkansa kärjessä. Ja tietysti Jari-Matti Latvalalla sitten sama tilanne kuin Hirvosellakin, eli kovilla renkailla ei mitään pitoa. 9. 50 jarru. Avaa sivuikkunan, että saa saada. Ristelmäsen 7 hämää, älä 150. Urat. Siis 9 kilsaa. Joo. Ristelmäsen 6, älä kivi. Ja niin kuin vauhdista näkee ja äänestä kuulee, Jari-Matti Latvalalla rengasrikko sitten vielä tähän kaiken päälle erikoiskokeella 3. Oikea takarengas on rikki ja aikatappiota tulee jo ihan tolkuttomasti. Latvala jää kärjestä 2 minuutin päähän. No mä luulen, että siellä pieni lyhyt soraosuus, niin kivi meni renkaasta läpi ja ilmat tuli pihalle ja se aiheutti sen, että meni takarengas. Ehdottoman hankala startti sittenkin Fordille. Niin hyvältä kuin se erikoiskokeen 1 jälkeen näyttikin, niin sitten 2. ja 3. kaikki meni pieleen. Nyt olemme sitten brittikuski Chris Meekin kyydissä ja alla on Mini. Chris Meek, IRC-sarjan mestari vuodelta 2009, VRC-kokemustakin jo. Saksassa vuonna 2007 voitti junioreiden osakilpailun etuvetukalustolla. Hyvä on Mini ja vauhti Sordo ja Meek siellä top 6 ajoilla koko ajan. Sitten Ken Block, jenkkitähti, joka on kunnostautunut erilaisissa YouTube-videoprojekteissa. Vähän osuu siinä Blockilla taas. Ja kyllä auton liikkeestä näkee, että jotain siellä takapäässä menee pieleen. Block jää kärjestä todella paljon. Hänen kisansa on pilalla. Juho Hänninen johtaa 3 erikoiskokeen jälkeen Super 2000-luokan osakilpailua. Johtaa sitä
31 sekunnin erolla Ott tänäkin. Ja avaus erikoiskokeen jälkeen luokkaa johtanut Martin Prokop. Hän joutuu keskeyttämään ja syy näkyy tässä. Ai. Hurja ulosajo. Ja nyt on kyllä tuuri kohdallaan, nimittäin vähän kovempaa tai vähän syvemmälle, niin sitten olisikin pudotusta riittänyt jo todella pitkään. Onneksi auto jäi sentään siihen penkalle. Mutta 3 erikoiskoetta ja ajettu. Sebastian Loeb kärjessä, Ogier toinen, sitten Mikko Hirvonen kolmantena, Jari-Matti Latvala 7, Kimi Räikkönen 9. Ja nyt kysymys kuuluu, miksi Ford epäonnistui rengasvalinnassa? You have less to lose if you have two soft tires, especially if you have only 2 on the car and it's dry, than if it's raining and you have only a hard tire. So for me, I didn't want to start with hard tire because you can lose the rally immediately. On the last one he did a really good time, but you know we are in Germany, we know that he's able to do it. It's a good start for us. We are only 4 seconds behind him now after 3 stages, so we have to continue in this way and I think it's not so bad. Meille oli säätieto, että se ei ole kosteita eikä märkää, niin me mentiin kuivankilipyörillä. Ootte sitten kuinka paljon testannut autoa, että laitetaan niinku miksi molemmista? No mutta siitä huolimatta pitäisi tietää mikä se keli on. Että kyllä me ollaan testiinillä ajettu, ei ole siitä kiinni. Pitää vaan saada säännöstä kohdalleen ja sitten tehdä rengasvalinnat oikein, niin kyllä se siitä. We have a little bit more experience and we are a little bit more faster in tarmac, so we are still close. We need to do many things. No? Ihan hienoa, että oli joskus päästy vähän asfalttirallia johtamaankin, että se on niinku positiivista, mutta ei nyt sitten oikein asiat mennyt kohdalle. 3. erikoisko oli kuiva, me yritin tulla, näytti kaikki taas ihan hyvältä, mutta meni semmoisella pienellä soraosuudella, meillä on pieni soraosuus ennen risteystä, semmoinen muutama 100 metrin osuus, niin jarrutuksessa todennäköisesti kivi läpi renkaasta ja se tyhjäksi ja sillä sitten ajettiin ja jäätiin minuutti 10. We made some changes for this event. We've actually got a dedicated forecaster person here. We knew there was going to be some very small showers, which there was, 3 to 5 minutes. And then basically, so we knew there was going to be rain, but we discussed with the drivers and the people, and we felt the way that the temperature was, that being sort of 23, 24 degrees, it would dry very quickly, which is what it did. So we made a decision based on that. Jos suomalaiset ovat profeettoja omalla maallaan, niin on kyllä sitten Saksan MM-rallia johtava Sebastian Loeb, sitä myöskin vieraalla maalla. Ainoana ulkomaalaisena voittanut Jyväskylän nyt sitten 2 kertaa, myöskin Saksassa 8 voittoa alla. Ja kyllähän Sebastian Loeb tätä hommaa nyt tuntuu hallitsevan iltapäivän erikoiskokeilla. Erikoiskokeilla 4 hän on 2, mutta sen jälkeen tulee sitten 2 pohja-aikaa lisää. Mikko Hirvonen Fordilla. Nyt on sitten taas vähän huonompaa tuuria. Autossa teknisiä ongelmia, takana kallistuksen vakaja taitaa olla vähän irti, auto on vaikea ajaa, erikoiskokeilla 8., 3. ja 3. koko rallissa perjantain jälkeen 3. Sebastian Ogier aloitti iltapäivän lenkin vauhdikkaasti, oli nopein, sen jälkeen Loebin takana 2 kakkosia ja Loeb ja Ogier nyt sitten kärki kaksikkona jo yli minuutin Mikko Hirvosesta karussa. Jari-Matti Latvalan vaikea ralli, se jatkui. Erikoiskokeet iltapäivällä hän ajeli 3 sylinterin voimin. 1 sylinteri oli moottorista pimeänä, kuten tuosta äänestäkin saattoi päätellä. Lisäksi 1 rengasrikko ja Latvala kaukana kärjestä 10 kärjen ulkopuolella 6 minuuttia johtavasta Loebistä. Petter Sulberg kilpailussa 6. perjantain erikoiskokeiden jälkeen. Lisää netissä mtv3.fi/ralli. Tässä vielä Kimi Räikkösen näytettä iltapäivästä. Kimi kilpailussa 8. Ei mennyt ensimmäinen päivä täällä Saksassa suomalaiskuskeilla putkeen. Fordilla ensin huonot sääennusteet, väärät rengasvalinnat, iltapäivällä teknisiä murheita, mutta 2 päivää on heillä vielä aikaa yrittää petrata sijoituksiaan. Huomenna ajetaan 8 erikoiskoetta ja seuraavan kerran me näemme teidän kanssa kello 22.30 Max-kanavalla, joten siihen asti näkemiin.